Nyt pitäis pysty keskittyyn. Tuntuu etten kuule. On niin paljon kaikkea. Ajatukset harhailee. Kunnes lopulta katkee. Tältä tuntuu olla ihan totaalisen pihalla. Ja nyt pitää saada vähän tilaa, etten tunnelmia pilaa. Mun mieli on outo, omalaatuinen ja outo. Niillä on erilainen kieli, mulla on erilainen pieni. Ja joskus kuulen pelkän musiikin. Miksen voi vaan tajuta? Miksen pysty olla normaali? Kommunikaatio on peli, en tajua sen sääntöjä. Verhottuja eleitä, monimutkaisia säätöjä. Ajatukset harhailee, lopulta katkee. Ihminen on arvoitus, joka ei koskaan ratkee. Pitää saada vähän tilaa, etten tunnelmia pilaa. Mun mieli on outo, omalaatuinen ja outo. Niillä erilainen kieli, mulla on erilainen mieli. Ja joskus kuulen pelkän musiikin. Miksen voi vaan tajuta? Miksen pysty olla?